No, pieni vauva on niin kuin kiinnostunut vuorovaikutuksesta toisten kanssa. Ja et vauva voi ottaa mukaan ihan arkisiin toimintoihin ja hän on tyytyväinen siitä, että häntä huomioidaan ja että hänen ollaan yhteydessä. Mutta ei varsinaisesti tarvitse leikkiä tai keksiä loruja tai lauluja tai muita. Että se kommunikointi on hyvin tärkeää sen lapsen kanssa.